suola. Jos siis suola tulee auttomaksi, millä sitten suolataan, ei se enää kelpaa mihinkään, vaan leipettää toisia ihmisiltä tallattaa. Te olette maailman valkeus. Ei sitä kaupunkia taideta peittää, joka puolella on, eikä kynttilää sytytetä ja panna vakan alle, vaan kynttilä jalkaan, valaisemaan kaikkia, jotka huoneessa ovat. Näin valistakoon teidän valkeutenne ihmisten edessä, että he näkisivät teidän hyvät työnne, ja kunnioittaisivat teidän isänne, joka on taivaissa. Älkää puhutko, että minä tulin lakia ja profeetaita päästämään, en minä tullut päästämään, vaan täyttämään. Sillä totisesti sanon minä teille, siihen asti kuin taivas ja maa katoo, ei pidä vähinkään piirto eikä joku tahtuvaista katoa, siihen asti kuin kaikki tapahtuvat. Kuka siis jonkun näistä vähimmistä käskyistä päästää, ja näin ihmisiä opettaa, hän pitää taivaan valtakunnassa vähimmäksi kutsuttavan. Mutta joka sen tekee ja opettaa, se pitää suureksi taivaan valtakunnassa kutsuttavan. Sillä minä sanon teille, ellei teidän vanhurskautenne ole paljon enempi kuin kirjanoppineiden ja farisealaisten, niin ette tule taivaan valtakuntaan. Te kuulitte mitä sanottu oli vanhoille, ei sinun pidä tappavan. Mutta jokainen, joka tappaa, hänen pitää tuomioon vikapää olevan. Mutta minä sanon teille, että jokainen, joka tyhmästi vihastuu veljellensä, hänen pitää tuomioon vikapää olevan. Mutta jokainen, joka sanoo veljellensä, raka, hänen pitää neuvon alle vikapää olevan. Mutta jokainen, joka sanoo, sinä tyhmä, hänen pitää helvetin tuleen vikapää olevan. Sen tähden, jos sinä uhraat lahjas alttarille, ja siellä muistat, että veljelläs on jotakin sinua vastaan, niin jätä sinne lahjas alttarin eteen, ja mene ensin sopimaan veljes kanssa, ja tule sitten lahjas uhraamaan. Sovi nopeasti riita veljes kanssa, koska vielä hänen kanssansa tiellä olet, ettei riita veljes anna sinua joskus tuomarille, ja tuomari antaa sinun palvelijalle, ja sinä heitetään torniin. Totisesti sanon minä sinulle, et sinä stinkkaan pääse sieltä ulos, siihen asti kun sinä maksat viimeisen kulun. Te kuulitte sanotuksi vanhoille, ei sinun pitä huoli tekemään. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka katsoo vaivan päällekin hoitaksensa häntä, hän teki jo huolin hänen kanssansa sydämessänsä. Jos oikea silmäs pahentaa sinun, niin uhkaise sen ulos, ja heitä pois tykääs, sillä pahempi on sinulle, että yksi jäsenistäs kuputetaan, kuin että koko kuhis pitäis leitettävän helvettiin. Ja jos oikea kätes pahentaa sinun, niin hakkaa se poikki, ja heitä pois tykääs, sillä pahempi on sinulle, että yksi jäsenistäs kuputetaan, kuin että koko kuhis pitäis helvettiin leitettävän. On myös sanottu, jokainen joka emäntänsä hylkää, hän antakaan hänelle emokirjan. Mutta minä sanon teille, joka emäntänsä hylkää, muutoin kuin huohuuden tähden, hän saattaa hänen huolin tekemään. Ja joka naisen hylätyn, hän tekee huolin. Taas te kuulitte sanotuksi vanhoille, älä vanno väärin, vaan pidä valas Herralle. Mutta minä sanon teille, älkää ensinkään vannoko, ei taivaan kautta, sillä se on Jumalan istuin, eikä maan kautta, sillä se on hänen askinlautansa, ei myös Jerusalemin kautta, sillä se on suuren kuninkaan kaupunki. Ei sinun myös pidä vannovan pääs kautta, sillä et sinä voi yhtään hiusta valkiaksi eli mustaksi tehdä, vaan teidän puheenne pitää olevan, on, ei, ei. Mutta mitä siihen lisätään, se on pahasta. Te kuulitte sanotuksi, silmä silmästä ja hampaas hampaasta. Mutta minä sanon teille, älkää olko pahaa vastaan, vaan joka sinua lyö oikealle poskelle, niin käännä myös hänelle toinen. Ja joka sinua tahtoo oikeuden eteen, jo ottaa havees, niin salli myös hänelle kunkin vaate. Ja joka sinua vaatii peninkumman, mene hänen kanssansa kaksi. Anna sille, joka sinun tavanoo, ja älä käänny siltä pois, joka lainan pyytää. Te kuulitte sanotuksi, rakasta lähimmäistäs, ja vihaa vihollistas. Mutta minä sanon teille, rakastakaat vihollisianne, siunatkaat niitä, jotka teitä sodattavat. Tehkää niille hyvin, jotka teitä vihaavat, ja rukoilkaat niiden edestä, jotka teitä vainoavat ja vahingoittavat.
että te olisitte teidän isänne pojat, joka on taivaissa, sillä hän sallii aurinkonsa koittaa niin pahain ylitse kuin hyväinkin, ja antaa sataa niin väärille kuin vanhurskaillekin. Sillä jos te rakastatte niitä, jotka teitäkin rakastavat, mitä teidän siitä palkkaa on, eikö publikanit myös viitteet? Ja jos te ainoastaan veljeinne kanssa soveljaat olette, mitä te sen kanssa erilaisia teette, eikö publikanit myös viitteet? Olkaat siis te täydelliset, niin kuin teidän taivaallinen isänne täydellinen on.